tänä vuonna me vietetään joulua erillään. Joulun jälkeen vasta nähdään. Mä piilotin se tähän, että se et pois lähtee. Siitä on reilu. Nyt lähdetään viemään Jere pois täältä. Tänä vuonna tosiaan mä vietän oman perheen kanssa ja tuun sitten joulun jälkeen tänne. 25. No en tiedä, katsotaan vielä. Tää on kyllä kunnen landista, eli voi jäädä liikenne pois. Mut joo, ei oo kiva. Moi moi, pidä kiva joulu. Moi moi. Moi moi rakas.